Food Camp on herkullinen, yllättävä. Makoisa. Sellainen värien sinfonia myös, että se on loistava. Jokainen kokki niin tekee, laittaa oman sielunsa ja värinsä siihen lautaselle. Ja ystävyyttä kokkien kanssa. Kyllä mä oon onnellinen, kun mä saan olla osa tätä. Omasta puolestaan lämpimästi tervetuloa. Tämä se on lussika. Maistaa. Se on kaikki. No, anteeksi. Maista. No. Täällähän on Mäntän kuvataideviikot ja muutaman vuoden päästä samoja taiteilijoita voi nähdä museossa, niin kuin Jani Lillekin täällä. Pääsin Pekka Terävän kanssa samaan pöytään istumaan ja siinä ruokailun lounaan lomassa Pekka rupesi kertomaan, että tämmöinen on tulossa ja aika vuolaasti ja monisanasti kertoi tapahtumasta ja maalasi semmoisen kuvan. Silloin heräsi semmoinen ajatus, että tässä me on kerta kaikkiaan pakko olla mukana. Me ei voida jäädä pois tästä. Also smetana and of course we have Karelin cover. And for sauce we used tomato butter, brown butter sauce. Pekka Terävä, lähellä tuotettua ja sesongin mukaista. My name is Mikael Björklund. I live in Åland Island and we work very Nordic we do. My name is Vladislav Dichuk. I'm from Estonia, restaurant Tchaikovsky. Old recipes with modern style. Henri Tikkanen. Kun tulee uudet perunat, niin tuntuu, että se on se. Tai ensimmäiset kanttarelit, silloin se on se. My name is Sturla Birgesson. I'm chef from Iceland. When I'm working, I have fun every day. Moi, olen Heikki Liekola, vuoden kokki, ravintola Olon keittiömestari, pohjoismainen keittiö. My name is Matti Jämsen. My kitchen is G.W. Sunmans. The seafood and nice vegetables. My name is Anton F. I'm actually an American citizen. I don't like to set boundaries. Jarmo Laitinen, tehdään hyvin huolellisesti ja hyvistä raaka-aineista. Mä en ole koskaan ollut punajuuren ystävä ja nyt mun täytyy sanoa, että nyt mut lyötiin ällikällä. Aivan mahtava. Se oli suurin yllättäjä. Mänttä, missä on näin rikkaita elämyksiä, näin hyvää safkaa, näin hyvää seuraa, näin upeat taidetta. Tää on mieletön juttu. Mulla oli ihania naisia seurueena eilen ja me pohdittiin jo siinä niin kuin ennen kuin me tiedettiin tätä, että olisipas kiva, kun täällä olisi naiskokkeja ja sitten ei mennytkään kauan, kun tuli tämä idea. Mä ajattelin, että great, tää on hienoa. Mikä on varmaa, niin meillä on ihania naisia asiakkaina. Kaikki niin kuin kokemukset on niin positiivisia, että ilman muuta me ollaan mukana. Ja varsinkin jos se on vielä naisteemalla, niin totta kai me ollaan mukana. Kyllä siis tietenkin tulee niin kuin kauneus, hempeys, puhtaat maut, rakkaus, suklaa. Ehkä siis tämmöisiä asioita tulee mieleen.